Meillä on hieno kaupunki, joka pyrkii strategiassa mahdollisimman suureen avoimuuteen ja läpinäkyvyyteen. Ja niin lukee myös tämän mun aloitteen päätösehdotuksessa. Toisaalta siellä lukee siellä päätösehdotuksessa, että kokouksia voi olla tarkoituksenmukaista pitää julkisina, jos niissä käsitellään yleistä mielenkiintoa herättävää asiaa. No, kaupunginhallituksessa ja lautakunnissa, niin ainakin mun mielestä kaikki asiat on lähtökohtaisesti mielenkiintoisia. Ja ehkä se on kuitenkin niin, että yleisestä mielenkiinnosta päättää yleisö itse. Eli tässä on nyt vähän niin kuin ristiriita, että pyritään mahdollisimman suureen avoimuuteen, mutta sitten tarkoituksenmukaisesti voidaan jotain pitää julkisena. Et Helsinki-kanava on jo briefattu tästä asiasta. He ovat valmiita näitä lähetyksiä tekemään. Homma toimii. Ja lisäksi on myös mahdollista, että toimialan henkilökunta ihan itse hoitaisi näitä lähetyksiä. Että me itse tehdään tätä meidän valtuustoryhmässä kamera pöydälle ja painetaan nappia. Ei ole kovin vaikeaa. Eli eikö me sitten voidaan ryhtyä tuumasta toimeen? Homma ei maksa ja kaikki on valmiina. Aletaan striimaamaan. No, tässä on se ongelma, että tässä päätösehdotuksessa todetaan, että järjestäminen on kunkin toimialan omalla vastuulla. Okei. Eikä mitään toimenpiteitä tehdä. No, jos me ei nyt tehdä mitään toimenpiteitä tämän suhteen, niin ei ehkä voi olettaa, että mitään myöskään tapahtuu. Tämä avoimuus ei kuitenkaan ole teoreettista strategiaa, vaan se on käytännön tekoja. Eli tietoa pitää antaa, se on sitä avoimuutta ja se pitää tehdä. Ja jos me ei tehdä näitä käytännön tekoja, niin silloin tämä meidän strategia ei toteudu. No, mä en ihan itse keksinyt tätä ponnen sanamuotoa, vaan itse asiassa tämä on Jyväskylän valtuuston päätöksestä. Eli he ovat päättäneet, että näin tehdään. Ja ajattelin, että ehkä mekin voitaisiin tehdä se. Koska tässä vähän herää se kysymys, että onkohan se Jyväskylä nyt meitä edellä tässä avoimuudessa. Eihän se voi olla mahdollista, koska meidän strategiassa toisaalta sanotaan, että Helsinki vain vahvistaa asemaansa avoimuuden kansainvälisenä edelläkävijänä. Ollaanko nyt oikeasti edelläkävijä vai menikö se Jyväskylä jo ohi ja ollaanko me vähän niin kuin jäämässä jälkeen? Jos te voitte tätä kannattaa, niin yritetään pitää siitä huoli, että todellakin pysyttäisiin edelläkävijänä avoimuudessa. Kiitos.